Futispelaajana mulle on ollut aina tärkeää tietää, että miksi jotain harjoitusta tehdään ja mitä sillä tavoitellaan. Ja junnuna esimerkiksi ennen lihaskuntotreeniä oli kiva kuulla, että tätä tehdään sen takia, ettei tulisi loukkaantumisia tai pysyy paremmin pelin vauhdissa mukana. Moi, mä oon Tero Karhu. Tänään me keskustellaan urheilupsykologi Laura Koivusalon kanssa aikaansaamisesta ja siitä, miten lasten ja nuorten kehitystä voidaan tukea urheilussa. Miten urheilussa voidaan tukea lasten ja nuorten kehittymistä ja tavoitteiden saavuttamista? No ihan ensimmäiseksi täytyy asettaa ne tavoitteet ja siinä on tosi tärkeää, että urheilijat saa itse olla mukana niiden tavoitteiden asettamisessa, jolloin sitten niistä tulee myös heille omia, eikä vaan jostain ulkopuolelta tulevia tavoitteita. Ja sitten mä ajattelen, että silloin kun opetellaan uusia asioita, niin semmoinen tuki ja kannustus on tärkeää ja se, että valmentaja kertoo, että miksi asioita tehdään ja mihin niillä pyritään ja antaa myös paljon palautetta siitä yrittämisestä ja oppimisesta ja kaikenlaisesta ponnistelusta kohti sitten niiden tavoitteiden saavuttamista. Minkälaisia aikatauluja näiden tavoitteiden kanssa tulisi asettaa? No, mä ajattelin, että siinäkin se monipuolisuus on tosi tärkeää, että nuoren aikajänne on ehkä elämässä huomattavasti lyhyempi kuin aikuisella, että on hirveän tärkeää, että siellä on ihan vaikka päivittäiseen harjoitteluun on tavoitteita, on kuukausitavoitteita, mutta sitten on myös ikään kuin sinne pidemmälle meneviä pitkän tähtäimen tavoitteita, koko kaudelle ehkä asetettuja tavoitteita. Että siinäkin se monipuolisuus on tärkeää just, jotta varmistetaan se, että saa riittävästi niitä onnistumisen kokemuksia matkan varrella kohti sitten ehkä niitä kaukaisempia päämääriä. Nyt mennään katsomaan, miten nämä asiat toteutuu harjoituksissa. Okei, aloitetaan. Miten te täällä judossa tuette lasten kehitystä? No, meillä on tietysti judossa nämä vyökoejärjestelmät, eli sillähän niin pystyy jo sitä taitotasoa vähän seuraamaan sitten. Sitten tietysti vahvistetaan näitä motorisia taitoja, mutta myös sitten kognitiivisia ja tunnetaitoja myös. Ja esimerkiksi ihan niin kuin nyt mulla on teemana tässä ollut jo pari viikkoa onnistuminen ja onnistumisen tunne. Millä lailla sä niitä tuet, niitä tunteita? No tietysti palautteella, kannustamisella ja sitten meillä on semmoinen joko oma lappu jokaiselle, ihan tuommoinen vaikka A4, jossa lukee nimi ja siinä on kynä ja ne voi kesken tässä harjoituksen milloin tahansa lähtee tekemään tukkimiehen kirjanpidolla tämmöisen viivan, kun tulee onnistuminen tai onnistumisen tunne. Ja tai sitten meillä on semmoinen, että me kerätään kaikki isolle paperille, jokainen saa käydä aina vetää ja lasketaan, paljon me saatiin kaikki yhdessä onnistumisia. Ja alkuhan se on silleen, että sinne tulee 40 onnistumista, mutta mitä enemmän se taito kehittyy myös havainnoimaan sitä onnistumista ja erottelemaan onnistumisen ja onnistumisen tunteen, niin silloin niitä rupeaa tulee vähemmän ja sitten tulee niitä niin kun tärkeitä onnistumisia ja harjoituksen lopuksi aina sitten kysytään, että mikä on se mieleisin. Minkä takia sun mielestä on tärkeää laittaa muistiin niitä onnistumisia? No tavallaan niin kun, se lapsi oppii itse havainnoimaan sitä niin kuin omaa tunnettaan ja niin kuin rekisteröimään sitä onnistumista. Ja kyllähän me tiedetään, että onnistumisten kautta kasvaa se itsetunto, joka pitkässä juoksussa sitten vahvistaa itseluottamusta ja muitakin sellaisia myönteisiä niin kuin kehittymisjuttuja, mitä sit ihmiset tarvitsee. Mikä sun rooli opettajana on näiden tunteiden ja kokemusten vahvistamisessa? No, mä tietysti organisoin tämän homman ja vien tätä eteenpäin ja tärkeä roolihan on nimenomaan opettajalla, että se antaa nimenomaan palautetta, myönteistä kannustusta ja tämmöistä. Sieltä se tulee, että ei ne mitään hirveän monimutkaisia asioita ole, ne on vaan semmoisia, jotka helposti unohtuu. Kuulostaa tosi hyvältä. Entä sitten kun lapsi kohtaa epäonnistumisen tunteita, niin millä lailla te sillä hetkellä toimitte? Tietyssä iässä lapsen kehittymiseen kuuluukin semmoinen, että hän on hyvin kriittinen niin kuin sen osaamisen kanssa. Joku voi sanoa esimerkiksi sen tekkuperkeikkaa, kun en osaa. No, siinä tietysti yrittää selittää, että siksihän sitä tehdäänkin. Eli käännätte näkökulmaa ja koitatte keskittyä niihin onnistumisiin niissä suorituksissa. Kyllä, vahvuuksien kautta voittoon ja vahvuuksien kautta sitten eteenpäin, että sehän se on ja sieltä saadaan se tukea. Sitten sitä niin kuin itsetuntoa, että lapsen maailma on kumminkin sen verran pieni, että
mehän voidaan työstä ja muista elämän arjesta kerätä niitä onnistumisia, mutta lapselle se on yleensä koulu, ja jos ei ole koulussa, niin sitten jossain, jos on eskarilainen, niin siellä, ja sitten tässä harrastuksen parissa. Lisää tietoa nuoren urheilijan kehityksen tukemisesta löytyy Mieli ryn nettisivuilta.